Juu, näitä ekstra on varmaan vähän hankala nähdä tuossa, mutta hei, minkäs voi? Peeps with guide. Thank you, vittu mennään kadetilla. Koska muutoin tää potkii mun pärsen 5000 vuoteen. Ja menoksa. Hyvin lähtee. Heti käy huonosti. Tietenkin, sehän on niin Don Plus-pelien logiikka. Se on mega kohta läpäisty. Far out. Dexter the Space Ace. Mitä sellaista? Nythän menee yllättävän hyvinkin. Hän sanoo ennen kuin hän mokaa. Heti kun sä ajattelet, että menee hyvin, niin tää kulma kaet. No, tässä kohtaa vielä menee hyvin, mutta... Back we go!
fuck. En tiedä mikä ihme tossa The Sonnessa oikein oli mihin päädyin, mutta se päättyi sitten. Mies sitten ampui itseänsä jalkaa pahemman kerran. Okei! Hello, Azim. How are you doing? Oh, fuck, what's the time? Yep, still got about 80 minutes. Fuck it, let's see if we can power this through. Ehkä ainoa, mikä menee tästä läpi. Dandy, he says. Good. Or she, I don't know. Whatever you identify as. Fuck. Hey! Vittu! Pyssy. Ainakin pisteitä tähän pelille, ettei tarvitse niitä vitun aarteita kerätä. Ainakin pistellä ekalle Dragon Slayerille, että siinä ei ainakaan ollut pitummoista dialogia. Vittu! Dexter, the inventory is about to be fired and earned.
Yes. Like nuts. Worf, no, I'm here. Yes, he's geared for battle. Let's see if we shoot Worf with his own infant. I guess. Let's see what we have here. Get serious. I am. Watch out, Worf, old buddy. Here we come. Dexter, call me Ace, huh? Kiitos, että annoit mun huijata pienen sekunnin Don. Here we go again, Dexter! Ei saatana! Yritäs nyt helppo saa sun sanoa sillä puolella ruutua.
Koetan nyt samalla myöskin... Okei. Kun mä myöskin puoliksi myös näin, mitä tuossa ruudussa oikein tapahtuu, niin se osataan ihan varmasti oikealle tuossa. Siis... Minun oikea teidän... Tajusitte. Uusiksi. Kuitenkin. Energize! Oikean vasemman sijaan minusta voi sekoittaa sen lisää. Odottamatonta! Juuri näin! Yksi epäonnistuminen, toinen epäonnistuminen ja yksi joka toimii. Jäi uusiksi vaan. Juu ei, mulla on muutakin tekemistä iltani kanssa, mutta... Joo, pikaisella testillä toimii ihan hyvin. Toivottavasti tykkäsit tästä tämän verran. Ehkä joku toinen kerta... Hyssiinä nainen. Ehkä joku toinen kerta uusiksi tätä. Ehkä joku kasvallinen kerralla. Kun ehkä mennä jomman Command & Conquerin uudestaan läpi. Tai sitten tuon Spacein hankalemmalla, mutta kuitenkin kiva, että tykkäsit. Katsellaan taas jossain kohtaa. Kiitoksia ja hyvää yötä.